Keijät, te et vaan haluu missaa tätä videoa. Tervetuloa uuden videon pari. Tänään vedetään tiedonnosta vastaan 150 euron tokeni. Ja sitä ennen, jos me tuun hävittää, niin muistakaa käyttää pistää koodia ArsGitemShoppiin. Tää on ainut tapa, mitä voitte ilmoitteeksi meikäläistä tukea. Ja se tukee sen verran paljon, että ei voi arvostaa joka ikistä koodin käyttää. No mä näin ääne. Moi ääneskin. Oot sä ready? Mitkä meidän säännöt on? No. Mitkä meidän pelisäännöt on? 200. Noniin, tää on 200 tokkeni. Noniin, moro chatti, moro jätkät. Tää on Deadenuksen eka YouTube-video. Ja tänään Arskaa vastaa tosiaan 1v1. Tässä on 200 euron tokkeni menossa. Täällä. Ja 200 euron tokkeni visu Arskaa vastaa. Okei, okay, elikkä... Milloin teillä sä haluat pelata? Vedetäänkö Spasil? Eikö mitä mieltä sä? Onko Spasil? Elikkä tosiaan Spasil, säännöt on chatti. First of five ping pong. Ja tää on 200 euron tokeni. Eli Danus, nyt ei mitään skämmiä kummaltakaan. Joo, ei skämmiä. Okei, eli ainoa, ketä nyt tunnetaan näistä skämmeistä on Ettani, joka ei niitä pidä muuta. No joo. Otit se MK? MK, joo. Okei, tää on first of five. Ei vittu! Tänään hetki. Ja maksamaan taas varmaan. Tänään hetki. Ei mä aiemmin aika huono. Mä oon pelannut KBM niin paljon. Joo. No niin, oot sä ready? GL sulle. Palaat sä ohjaimella ihan? Joo, ohjaimella. Mä en halua olla 200 euroa köyhempi. Mä lämpäisin just äsken areenaa KVM. Et siinä on mun lämpäät niinku vedetty KVM tähän ohjaimella yksi aika. Okei. Tää on aika mielenkiintoinen yks veiks. Molemmat on niin mukulait. Siis miten nää on päättynä yks veikkaista? Voidit sä vaan sun? Häh? Voidit sä vaan sun? Mäkin hävisin sillä. Sitten mä hävisin Dokelle myös. Joo, semmonen. Mä ei tästä pelaa tätä peliä yhtään enää. Joo, en mäkään hirveästi. Aina lives. Mulla on yhtäkin se käynyt. Mulla on KBM, niin mä en edes osaa pelaa ohjaavalle näin kun. Joo. Tuo oli kova. Ois. En mä tiedä vielä. Nyt kun aika ennen. Joo. Ja mä en osaa edes päättää vielä, kummalla mä pelaan ohjelmalla vai KVM, niin se on vähän paha. Vai no joo. Toi on vielä paha. Miten mä oon hyvää? Mä oon voinut tulla. Mä vaan tulin. Laitan koneen päälle ja tulin. Mulla on pieni lähtöasema nyt, kun mä oon vähän johol. En mä jaksa. Mulla on tosiaan tää on ihan saakeli intensiivinen. Jep, mä näin. Mä jaksa. Okei, tässä kohtaa voi jengi laittaa kommentteihin, että kumpi voittaa, veikatkaa. Tässä kohtaa laittakaa kommenttiin sitten. Kumpi voittaa. Okei, mä en jaksa. Ei vittu, mulla ei puildannu. Missä mä oon? Aa, makkinit. Chokee. Niin mäkin chokee. Mä oon ihan jyki. Mä oon sormakkeen. Ja bildi alle koko ajan. Tää. Nyt pelaat sä nyt kummalla. Ohjannut. Joo. Yeah. Hey!
Mä hittelin sun varmaan aika lujaa. Paljonko mä hittelin sun? Jotain 120. Okei, 2-1. Mut choke sinne, mä meinasin jäädä. Mun olisi pitänyt osua se eka shotti, kun mä liittyin sitä rampi. Niin. Mä kussu tota, ja säkin kussit. Joo, vaan mä hei. Oho! Oho. Mä oon ihan höylä. Oh my god, me ollaan molemmat täällä ykkösen. Jep, niin. Mä jaksa. Mä jaksa. Vitu intensiivistä. Niin onkin. Mutta varmaan ikuisuuden. No niin. Mä oon kertaakaan vielä vedetty yks veikkastelle niinku käytännössä liveenä tai videota. Mitä vittu mulla koko ajan tulee musta ruuta? No niin. En mä jaksa. Sitten kun tässä on vielä yleensä niin iso pet, niinku tokeni pelissä. Niin, 200. En mä jaksa! Max. On vai? Oh. Ai että, mä oonko vetää suonesta jalasta? Ai saatana, on niin intensiivistä fight. Jep. Oh, wow, wow. Ai, oh, wow, wow, wow. En mä jaksa. Mä jaksa! En mä jaksa. Ei! Toks, mä en jaksa. Mä en vittu jaksa, mä en. No. Mä tapahtuu vielä mitä vai? Ei vittu. Tää on niin paska siisoni. Se on aina, oot sä huomannut. Joo, no, ne on kaikki sen stoppas. Jep. Ei vittu, mä olin tuossa kunnon editkaa. Mä jaksa, vittu legit. Mä missaanko vanha eläin? Mitä mä ammun? Ei vittu, okay. Ja varmaan TikTokkiinkin pääsee. Mua ei pitää te. Hieno jopa. Ja mä en halua olla kattari, häviä, siis köyhempi. Tuttu tunne, kun on Basulle hävinnyt, niin mun kertoo, että noin pari sataa euroa ei mennä. En mä vittu jaksa. Paljon peliä? 3-2 minuuttia. Onko? No vaikka ottaa vähän rauhallisemmin. Oho! Nyt alkaa arska. Se 50 kysi jatku joku sotilas. Sä joku sotilas, saatana. Oho, vai, siellä juoksee aika vapaa. Vapaa käsi juoksee siellä alas. Vähän pelottava kaveri, tulee yksi pikku ding. Kirva ding. Ai! Mä en sano, että oli milliskin osu. Niin oli. Ei, toi oli ihan fiksu pelas mun. Mä en vittu jaksa. Oi saatana. Oi vittu! Mä en jaksa. En mä jaksa!
maksimitti. Mä se over, liikataanko? 47. 40. Paljon. 40. Mä en jakso. Nyt lähti muuten kunnon pillu gameplay. En mä jaksa. Mä en jaksa. Deade, nyt lopetaan tämän. Deade, en voi en! Okei! Ota vaan se siitä, mä jaksin. 3-3. Huh. Kun mä ajattelin, että jos olisit voittanut tosta, olisi mennyt 4-2. Saatana. Ei vittu, mä lipsain. Entä? Ei saakeli! Ui saatana! Anta. Ai saatana, meni tiukille. Mä oon 5-2 sua päähän. Mä ajattelin, että mä ajattelin, että mä oon 200, koska sä et tullut tolleen, mut sit mä en saa. Mä oon 100, oon saar pelastanut siellä. Jep. Aimi ei tee työnnä. Okei, 4-3, ui saake. No tosi. Jep. Again. Oh! Läpi. Jörgeikä. Ei vittu. Okei. Okay. Ei mitään, mä yritin. Joo, kiitos kaikille. Kiitos kaikille, katso videon. Se oli tällä kertaa Arsto voitti. Hävisin viimeksi Nokelle ja näin poispäin. Muistakaa kaikki käy pistämässä koodi Arsto Gemshop, että tilakkaa kanava, josta tuusia, ettei vaan missaa mun tulevia videoita kautta striimejä. Mutta joo, eikä se mun päästä ammaa.